Kappale 9. Minuuden kaksinaisuus. Olen tavannut ihmisiä, joiden mielestä koko jälleensyntymisen aate on niin fantastinen, että se heissä herättää heti ensikuulemalta isällisen hymyn, joka hymy sitten palaa heidän huulilleen aina kun on puhe reinkarnaatiosta. Eikä ole ihmeteltävää, että tuo oppi tuntuu oudolta sen mielestä, joka ei ota sitä miettiäkseen. Enhän laisinkaan tiedä ennen eläneeni, hän huudahtaa. En mitään muista edellisistä reinkarnaatioista. Ja itse puolestani turvauduin aina ennen, kun en vielä ollut kuullut jälleensyntymisestä, muistimme tosiseikkaan, kun tahdoin materialisteja vastaan puolustaa sieluhypoteesia. Itsetietoinen muistimme juuri todistaa, että meissä on jokin tajunnan yksiö, jokin keskus, joka säilyttää kaikki eri tajunnan tilat itsessään. Jos aivot ihmisessä tajuaisivat, niin tuskin saattaisi olla mitään muistavaa minä-tajuntaa. Alituiseenhan aivomolekyylit uudistuvat ja vanhat katoavat. Pitäisihän niiden mukana myös kuvien, muistojen kadota niistä tajunnan tiloista, joiden tekijöinä ne olivat. Mutta koska näin ei tapahdu, todisti se minusta, että minä ihmisessä on jokin toinen kuin vain aivoissa ilmenevä tajunta, että juuri tämä minä säilyttää itsessään kaikki kuvat, jotka aivoissa ovat liikkuneet, sanalla sanoen muistaa. Muistan lapsuuteni, muistan nuoruuteni, sen tähden tunnen itseni samaksi olennoksi kuin tuo vieton lapsi, tuo rohkea nuorukainen. Palataksemme reinkarnaation voimme sanoa, että kun muistijuuri on se tekijä, joka yhdistää nykyisen minämme edellisiin, on sen täydellinen haihtuminen puheena olevassa tapauksessa raskas. Raskas syytös koko reinkarnaatioteoriaa vastaan. Mitä nyt teosofia vastaa tähän kanteeseen? Ennen kaikkea. Onko tämä meidän muistimme niin luotettava, että sen avulla matemaattisesti voi todistaa, mitä on tapahtunut? Paljonko tarkkaan muistamme nykyisen elämämme tapahtumista? Luulenpa, että suurin osa on muuttunut himmeiksi tunnelmiksi ja kiitollinen saa olla muistikyvylleen, jossa tarkalleen voi uudistaa jonkin sadannesosan. Eikö paljon suuremmalla syyllä täytynyt myöntää, että on miltei mahdotonta muistaa, mitä on tapahtunut vuosituhansia sitten? Sillä, niin kuin olen osoittava kuolemasta puhuessani, uusi ruumistuksemme ei tapahdu heti vanhan elämän loppuun kuluttua, vaan maallisen elämän verraten monta kertaa pitemmän väliajan jälkeen. On aivan luonnollista, ettei tämä tuntemamme muisti jaksa herättää eloon unholasta niin kaukaisia seikkailuja. Mutta emme silti ole oikeutettuja sanomaan, että kaikki muisto niiltä ajoilta olisi hävinnyt. Samoin kuin tämän elämän vaiheitten, samoin on käynyt noidenkin aikain kokemusten. Ne ovat sulautuneet olentoomme, yhtyneet persoonallisuuteemme. Eikö ennen kärsimiäsi vääryyksien katkera kokemus nyt aja jalon mieliharmin punaa poskellesi, kun näet toista syyttömästi loukattavan? Synnynnäinen luonteemme, synnynnäiset taipumuksemme ja lahjamme juuri muodostavat muistomme menneisyydestä. Olisiko muu niin tarpeellinenkaan sielun kehityksen kannalta katsottuna? Ehkä mennyt elämämme on niin täynnä alhaisia tekoja ja surullisia kokemuksia, ettei niiden muisteleminen meille paljon iloa tuottaisi. Ja näemmehän koko luonnon herätyshuudon olevan eteenpäin, älä silmäile taaksesi, unohtaa sinun täytyy niin hyvin onnen hetket kuin kärsimyksen päivät. Älähän kuitenkaan luule tällä tahtoneeni todistaa, ettei kuluneita aikoja voisikaan muistaa. On ollut ja on vieläkin noita merkillisiä ihmisiä, jotka saattavat lukea menneisyyden päiväkirjaa. Äsken mainitsin Jeesuksesta, kuinka hän puhui Johannes Kastajasta profeetta Eliaan reinkarnaationa. Tämä tieto eli muisto oli siis joko Jeesuksella tai Johanneksella. Samoin oli laita Buddhan, jonka muisti ulottui hänen kaikkiin inhimillisiin ruumistuksiinsa.
Pythagorasta kerrotaan, että hänellä oli tietoa kolmesta edellisestä inkarnaatiosta, jolloin hän vuorottain oli Airut, Aetelides, trojalainen Euforbos ja Hermottimos, klatsomenalainen. Hän tunnisti Argoossa sen kilven, jota oli kantanut Patroklosta vastaan Trojan sodassa Euforboksena ollessaan, ja Junon temppelissä Afrideen keihään, joka muinoin oli hänelle kuolon antanut. Sitten on alahuomautus. TH Pascal D.R. La reincarnation ses preuves morales siunte figues filosofiques et directes publ de la soc theos. Paris 1895. Meidän päivinemmekin on usein eteviä teosofia ynnä muita, jotka sanovat voimansa vallan itsetajuisesti katsoa taaksepäin edellisiin inkarnaatioihin, eikä ainoastaan omiinsa, vaan toistenkin. Yhtä kaikki tahdon nyt koettaa sinulle selittää, miksikä muutamat ihmiset muistavat ennen eläneensä, miksikä toiset ei, ja miksi teosofian piirissä etupäässä on noita valittuja, etupäässä sillä on niitä muuallakin, ja sen nojalla olet ymmärtävä, etteivät he ole erityisesti suosittuja olentoja, vaan ovat suurella työllä ja vaivalla sen taitonsa saavuttaneet, josta johtopäätös, että se on kaikkien saavutettavissa. Uskoni on, että kerran mekin saatamme luoda silmäyksen menneisyyteen, joka käsittää miltei äärettömiä ajanjaksoja. Tämän ymmärtääksemme meidän täytyy saada kuva omasta olemuksestamme, mitä eri elementtejä eli prinsiippejä olemuksessamme on. Muistan, että sanoneeni, että olemme henkisiä olentoja, henkiä, ja että henkemme on kaiken hyvän lähde. Lisäsinpä vielä, että jos eläisimme vain hengessämme, ei mikään alhainen teko tai ajatus meitä enää saastuttaisi. Rajaton hyvyys olisi koko olemuksemme pohjasäveleenä. Ja breikki.